Suomestarit. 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 What up Suomen kansa? Tää on Suomestarit. Enemmän palikoit kuin Blockfestareilla. 2 tiimiä skabaa, keräilyerä ilman keräilyarvoa, koska näiden mitaleiden loppusijoituspaikka, muovin keräys. Kohta selvii mikä on tän shown anti. Mä oon tuomari, koska mä oon tän skenen vanhin. Musta Lloyd Libisoki on lukenut kirjoista, mut ei pitkän matikan, joten älkää ynnätkö pisteitä. Ja jos joku kehtais epäillä, että nämä tehtävät on pöllitty, väärin. Nää on samplattu. Samalla tavalla, kun näiden vastaukset on Soloselta baitattu. Tää show kandee voittaa, koska häviö on maine haitta. On aika esitellä joukkueet. Joukkue You Know Who. Joukkueen kapteeni Juno on täällä, koska ei jaksanut opetella muiden ohjelmien käsikirjoituksia. Onneksi tässä ei sellaista ole. MC Kajo. Jos freestyle-voitoilla voisi tienata, Kajo olisi jo eläkkeellä. Nyt hän joutuu vippaamaan rahaa, että pääsi tänne. Sasa perusti Love Battlen, koska tiesi, että oma kehu haisee paremmalta kuin hänen tuskan hikensä Suomestareissa. Joukkue Jälkilöyly. Joukkueen kapteeni Mängi on löylyviihteen tyhjän toimitusjohtaja, joten hänellä oli aikaa tulla tänne keskellä päivää. Tuuli Viiri. Ainoa rehellinen kulta, mitä hän on battleissa onnistunut nappaamaan, on hänen poikaystävänsä. Lurkki. Freestyle-skenen Rocky Balboa otti turpaan, kunnes voitti 5. yrittämällä Suomen mestaruuden. Kukaan ei olisi jaksanutkaan enempää jatko-osia. Joten Suomestarit, pistetään pelit käyntiin. Ensimmäinen kierros on ketjureaktio. Ketjureaktio. Joukkueiden tehtävänä on jatkaa riimittelyä annetusta aiheesta tai kunnesta jäädytte. Voittanut joukkue saa 5 pistettä. Tää joukkue aloittaa. Teidän aihe on kalatiskillä. Kalatiskillä. Kävin eilen kalatiskillä ennen kuin marinoin itseni viskillä. Joten ei viski sitten maistunut kummiskaan. Junokin odottavaa, että lohi olisi kohta uunissa. Ja sehän nyt on arvattu. Ja kalatiski on mun kartaalla just. No ei se mitään, meikä ei uhoa paskaa. En oo tuhoamassa. Kalatiskiltä saattaa löytää jopa junon rastat. Junon rastat on suosittu mauste tietyissä maissa. Suomessa tosin se on kielletty laissa. Junon rastat maksavat monta tonnia. Ja ne näyttää siltä, että niillä vois kalastaa ja niitä kaloja onkia. Nykyään juno koko netti pilkkaa. Se nähtiin kalatiskillä, kävi ilmi, että sillä oli treffi-illat. Wow. Toista voidaan jatkaa selkeästi 4 tuntia aiheesta junon rasta. Seuraava joukkue. Jatketaan samalla aiheella, mutta lihatiskillä. Olkaa hyvä. Joo, se on hyvä, koska tää on battle. Täällä voi toisille vähän ilkkuu, mutta tossa meillä on 3 ilmakuivattua kinkkuu. Ilmakuivattua kinkkuu, ei sitä voi vihaa. Kiva, että saatiin Suomestarit ohjelmaan suomalaista luomulihaa. Ja ei siinä paljon vodkaa tarvii juoda, koska lihat voi myös kotiin omaan pöydän ääreen tuoda. Musta tuntuu, että tästä saa varmaan ehkä salmonella, kun me joudutaan vielä dissaa näitä muutama kerran. Lihatiskillä etsi herätysostoksiin jotain syytä. Musta tuli heti hyvä fiilis, kun huomasin, että Mängimies on siellä myyjä. Ja mä mietin, että rahan käyttöä mä en ala tässä harrastaa, koska Mängi meillä ilmaiseksi kaikki lihat katsastaa. Noni. Ensimmäinen kierros oli tässä. Mä luulen, että YouTuben kommenttikenttä laulaa tällä hetkellä. Itse siitä autuaan tietämättömänä mä annan tästä pisteet. 5 pistettä menee voittajajoukkueelle, joka
tällä kertaa oli aika kalaisa. 5 pistettä. Dominointi. Ollaan voitettu 100% haasteista tähän asti. Tules vai jääs? Tules vai jääs? Eli kyseessä on freestyle-kierros, 90 sekuntia annetusta aiheesta annetuissa rooleissa. Ensimmäinen aihe. Vessajonos kestää. Ihan pakko päästä koppiin. Lurkki, saat kopissa olia. Kajo, saat epätoivoinen jonottaja. Let's go, on nämä matkaa. No, täällä on bileet. Tunnu vittuun, se mun on pakko päästä ineen. Mä söin just pari hiilikiveä, kun on niin nälkä. Meillä on bileet. Oota poika, mä kerron pointti, en mä pysty tulla. Ihan kohta täällä jysähtää niinku asteroidi. Sun pitää venata vaan vähän vielä. Joo, tämmöstä tuskaa sä et kyllä millään edes tiedä. Mä tiedän, joo, se on hyvä. Ja hajust päätelle on delannut myös jo naapurikylä. Mut hakkaan suhkot oikeesti todellakin, vaiks tulis sakot. Paska hätä, ei lue laki. Joo, ja meikä tarkoittaa just kai tää rupee haisemaan, kun meikä yrittää vaan karkottaa sut. Joo, meikä tälleen tekee, rupee hämmentelee. Meikä venailee täällä ihan rauhassa, voisit sä jo lähtee menee. Pakko sanoa suoraan päin pläsiä. Ei sieltä edes kuulu mitään ääniä, oot pessy 10 minuuttia jo käsiä. Mä en ymmärrä, että mitä täällä tapahtuu. Pistää parfyymi, toivoo, että kauniit naiset rakastuu. Joo, ja tätä vettä voi läträtä ja heivata. Joo, mä vaan pidättelen sua, että oot myöhässä keikalta. Sen takia meikä ei päästä sua koppiin sisään, ja se pitää tietää kyllä kloppi lisää. Okei, mä ymmärrän, mutta en mä alla ressaa. Kuulostaa siltä, että sä vedät kyllä omaa keikkaa siellä vessas. Ja se on vissiin sun tarkoitus. Tai itse asiassa äänistä päätelee enemmän sotaharjoitus. Joo, ja tästä hajusta tuskin tykkää tyttöset, mut ootappa vaan Kajo, tästä tulee kohta lista 1. Joo, ja pommit alkaa räjähtämään, ja siinä vaiheessa mulle ei ole enää yhtään mikään hätä näköä. Mulla oikeesti oli tää hätä jo eilen. Mä ymmärrän, sä oot tottunut avaa oven vaan poliiseille. Ja tää on mun puolustusmekanismi. Propsit sulle. Kaikki tietää, mitä tarkoittaa propsit sulle. Vai tietääkö? Tällä kierroksella kisataan siitä, kumpi joukkue osaa selittää heille annetun propsin käyttötarkoituksen paremmin. Kisa jatkuu niin kauan, kunnes joukkue jäätyy tai mä kyllästyn. Kumpi tahansa tulee eka. Parempi joukkue saa 5 pistettä. Let's go. Mä haluaisin demonstroida, miten mun mummo saapui Suomeen Virosta. Mä en tiedä, että oli varmaan vittuilu ehkä silleen, että olen alkukantainen. Niin, mulla tuli hyvä idea, että mitä täällä voisi ehkä tehdä. Veikkaan, että sitten kun on aika mennä sinne haudan lepoon, niin me voidaan sitten lapioida tälleen teidän joukkueelle. Vähän tässä en ole ihan varma mikä toi ei näytä kauhean tutulta. En ole ehkä ihan tarpeeksi vanha mustu. Tää on Mängimiehen puhelin, joo. Joo, siis jos räppihommat ei natsaa enää, niin tää on semmonen kitara, mitä Kajokin osaa soittaa. Vaihtakaa propsit päittää joukkueet. Nice. Let's go. Yes. Vitit sä Juno tulla tähän? Pitää nähdä vähän tarkemmin. Äijä on räppäri. Paljon blingiä ja kaikkea, niin äijälle grillsit. Ihan upouudet. Niille, jotka ei tiedä mikä tää on, niin tää on semmonen juttu, millä voi lapioida paskaa, kun on teijänkaan. Mä vähän mietin, että mistä tämmönen oikein tänne kuvausmestoille tuli, mutta tää taisi olla se, minkä sä taskutit siellä K-Marketista silloin, kun sulla ei ollut rahaa. Ja kuten teidän tiimistä huomaa, niin ei kauhean tunnettuja julkisuuden henkilöjä paikalla, mutta voitte lainaa multa tätä, niin saatte kutsun edes Hiekkalinnan juhlia. Tämähän on siis myös sellainen, että Mängi, voiko se tulla hetkeksi tänne? Pystyykö se polvistuu? Eli mun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin saada Mängi polvistuu mun eteen sillä, että mulla on lapio kädessä. Mä en tiedä mikä hevon helkkari tää on, mut
Nyt sillä on ainakin enemmän ruutuaikaa kuin Kajolla. Ja kaikkihan tietää, mut tunnetaan muun muassa siitä, että on Suomen köyhin kommunisti, joten tämä poliittinen propaganda pitää tuoda myös tänne. Ja tulikin perustaa se lasten kommunistisen ryhmän, minkä tunnossa on siis Sirppi ja Lapio. Sä möit mulle tän kuun pianoismallin ja mä haluun rahat takas. Valitettavasti joudun lopettamaan tämän kilpailun nytten tähän. 5 pistettä tästä kierroksesta menee tälle joukkueelle. Tules vai jääs? Kumpi teistä haluaa olla tules ja kumpi jääs? Mä oon tules. No niin, hän varasi sen jo, eli sä oot jäässä. Toivotaan, että näin ei ole, sillä luvassa 90 sekkaa freestylea annetusta aiheesta yhdessä. Aihe on pilalle mennyt lomamatka, tuuliviiri, innokas nähtävyyksien katselija, Sasa, all inclusive altaalla hengaava tyyppi. Let's go! Ei, mä halusin tänne lomalle yksin lähteä. Mä rakastan tät hotellia on 4 tähteä. Voit sä tuomna mulle piña coladan? Mä lupaan, et jos oot kiltisti, niin sulle sit kaadan. Mietitään nyt sitä huomista. Tänään lähdetään kattelemaan tonne noita kauniita vuoria. Ja sitten lähdetään laskuvarjo hyppäämään. Mä lupaan, kun sä nouset siitä, niin säkin alat tästä tykkäämään. Mä en tästä tykkää, enkä sinun syli ryntää. Kun mä halusin piña coladalta sinu pyytää. Tuo mulle lasi ja drinkki. Tiedätkö mitä, jos sä hyppäät mun altaaseen, sinun vinkki. Okei, sä voisit vaikka meikälle rahaa lainata. Ostetaan pinakoladat ja lähdetään bailaamaan. Elikkä suoraan tunne yömyöhään. Hei, bailaaminen tuntuu välillä aika työläältä. Oot niin jäässä, pistä päälle bilehileet. Tiedätkö mitä, tänä illalla allas bileet. Ei tarvi ottaa yhtäkään askelta. Kun mä lupaan sunkaan bailata ja ehkä sua palvella. Voi hyvä tavatonta, no meillä on allas bileet, mutta tehdään ne siellä kylmäs avannossa. Jee, koska siellä mä tykkään vaan uiskennella, mut hei, ei pahalla muisteta, eiks vaan? Ei muisteta pahalla, mä oon maksanut tän 4 tähden hotelli ihan pelkällä rahalla. Jos sulla ei taskussa oo yhtäkään satasta, mut tiedätkö mitä, minun lähestymiseen kynnys tässä on matala. No todellakin matala, sä haluisit maata joka päivä täällä altaalla. Ei oo kovin mukavaa ja siinä vaiheessa on koko loma ihan hito hukassa. Loma ei oo hukassa, mulla on allas mukava. Tiedätkö mitä, mä otan sut mun hotellihuoneeseen ja sä tartut kiinni muhun niinku peräpukama. Ihana loma, apikset! Hoppipät! Kun mä sanon hoppipät, te sanotte... Nyökkää! Vituiksi meni heti. Ohjelmaosuuden nimi on Hoppipät kättelee. Eli tarkoituksena on täydentää sanoja tunnettuihin räppibiiseihin. Jos sanotte oikean sanan, mikä riimissä on, saatte miinuspisteen. Eli saitte heti miinuspisteen kärkeen. Jos onnistutte parantamaan originaaliriimiä, saatte siitä pisteen. Ootteko valmiita pelaamaan? Hoppipäät kättelee. Let's go! Meitsi ei lepää ennen kuin vallotettu on... Ruotsi. Joo, ei easy oo, pää kylmänä ku... Norjan vuonot. Silti mun sisällä palaa tuli niinku... Mä en tiedä missä mä oon. Mun sanat tulee narkoi niinku... Tulen arka. Me ilmestyttiin skenelle niinku... Taikuri. MC't mua pelkää, koska mun tyylit loistaa niinku... Lapio. On hip-hop lohikäärme syljen. Opsei pitkin blokkeista ja päästä äkkiä Skrr. Riimit ympärilläs putoilee ku... Miljoona koiraa taivaalta. Nyt me määrätään suunta, flow ryöppyää ku... Mielenterveysongelmat. Ja samalla isken tyyleille, jotka vaikuttaa ku... Tai jakso on läpät mun aivoissa. Sanat viiltää niinku miekka upottaa ku... Todella pehmeä Hästens sänky, joka on 140 senttimetriä leveä luonnonkumisella petauspatjalla.
Tilauksesta niinku taksi me vallotetaan. Sut. Rivi kerrallaan. Riimit meitsi hio, kunnes ne on kovempia kuin... Naapurin jääkaappi, missä on 325 pakastepizzaa, on puoliksi sulanut. Ei tepsi hakku, eikä lapio. Mä kaadan vastukset, Kun joku tosi kova pelimies, joka kaataa ihmisiä. Koska mun valitsema polku on raskas, kun... Mängimiehen Pokemon-korttikokoelma 2000-luvun alussa. On oltava armoton ja valjastaa mun runosuoni, joka virtaa niinku... Kirjasto. Omasta takaa, mun ilmaisu on vakaa, tyyli. On kuin lintu. Mut tää kierros ei ollut. Yhtä kiva kuin se Tamagotchi, jonka mä kasvatin 1990-luvulla. Mun mielestä tää kierros ei ollut väkki todellakaan. Pisteet näkyy ruudussa. Te voitte päättää, onko riimejä paranneltu vai ei. Se on mun päätettävissä. Jatketaan eteenpäin. Tules vai jääs? Tules vai jääs? Kapteenit käskee kierros. Pariskunnat on lähteneet Ruotsin risteilylle. Kapteenit kertoo, keitä te ootte. No siis meidän puoli on se, että he ovat niinku pariskunta ja heitä ärsyttää heidän ärsyttävä lapsi buffet. Huutava siis. Joo. Kajo on 57-vuotias automyyjä, joka on vähän stressissä sen takia, että autot on mennyt tosi vähän kaupaksi viime aikoina ja on vaarassa saada potkut. Ja Sasa on eläinlääkäri, joka on äärimmäisen allerginen kaikille eläimille. Ei voi sanoa muuta kuin onnea matkaan. Ei. Kannattiks hankkia eka lapsi, joku oli 20? En oo kuullut kummastakaan teistä sanakaan, on kuullut vain itkevät lapset. Se on niinku kidutuksen sarja, buffetis iskee päälle akuutti darra. Kun tekee lapsia ja niitä saa, ohan siinä vaara, mut sua ottaa itteen päähän, kun sä et pysty niitä saada. Autot ei mene kaupaksi, mut sillehän mä nauran. Koita kestää tää vingutus, ei tuu kestämään kauaa. Hei, sä et lapsen hankinnasta mitään tiedä. Sinä haukut tässä tuhkamunaksi nyt minun miestä. Kun mä tuun iskeä sut tänä illalla ja sen jälkeen teidän parisuhde salepilalla. Jep. Okei, tulitte nyt tänne häsläämään. Me tehtiin lapsi, mutta tehtiin se silti vaan ihan läpällä. Mut se on täällä tänään. Saanko esitellä? Täällä on meidän lapsi ja sekin osaa muuten räpätä. Ei. Pakko sanoa jotain aitoa, vaikka meillä on polyamorinen suhde, näidenkaan kyllä ei parin vaihtoa. Ja lapsia miksei ruveta tahtoo tekee, 20 minuuttia sitten hän meinas hukkuu jo pallomereen. Joo, tosta suhteesta mä en pidä. Hei, kato jätkä tarkkaa, mun lapsi syö paremmin kuin sinä. Ja sulle ei rahat riitä siihen ollenkaan, mä tiedän, se aiheuttaa teidän suhteelle paljon ongelmaa. Ja aina valitat ja pudistelet päätäsi. Mä tiedän, että tykkäät eläimistä, mut mä oon eläinlääkäri. Ja teidän pitäisi teidän lapsi antaa meille. Sen takia veittu teidän suhde nyt jo eri teille. Ja tää sun eläin on kyllä aika aneeminen. Onko ihmekään, kun eläinlääkäri on sille allerginen? En tiedä, ootko sä sen mies vaiko jotain ihan muuta. Siinä molemmat on ihan otta hies. En tiedä, onko teidän lapsella oikein päässä mitään, kun jos se sairastuu, tarvii apuun eläinlääkäriä. Mut ei se mitään, onneksi täällä on Sanna. Mut hänelle lasta ikinä yksin älä anna. Joo, lapselle mä hyvää haluvointia. Ainoa eläin mitä te hoidatte on toi tatuointi. Ja hyvä, että sitäkään pystytte elossa pitää. Ja tosta hommasta mä en halua tulla enempää kertomaan mitään. No tossa jutuissa jo jotain oli touchi. Mä oon eläinlääkäri, mut vihaa eläimiä. Mä haluun lapsia. Mä oon valmis tekee nyt Mängin eteen ihan mitä vaan. Please Mängi, tuu tänne. Nyt äiti saalistaa. Okei, sulla on paha egoflippi. Nyt pidetään meidän lapsi kaukana tästä pedofiilista. Yeah. Mut Lurkki osaa sitä hyvin huoltaa. Meidän lapsi, meidän kaikki biititkin tuottaa. Teidän suhde vaikuttaa mauttomalle. Ehkä pitäis mennä hengaa vaan sinne autokannelle. Ja toivo, että teidän lapsi jää auton alle.
Ja sitten teidän elintason lauot hankeen, se menee sinne ja se löytää, sä oot muuttanut auto alle. Siellähän nääkin niitten parisuudetta ylläpitää, sä haluut varastaa mun lapsen, tosta mä en tiedä yhtään mitään. Ihan kun tosta läpästä suuttunut kuka olis. Sähän oot se lasten kiusaaja ja kuraattori. Vittu teikäläinen liittyy äsken minun tiimiin, sen takia sinä meistä olet kyllä se pedofiili. Maailman eka suumestarit oli tässä. Voitte antaa apikset toiselle joukkueelle. Voitte antaa apikset itsellenne. Into on yhtä suurta molempiin suuntiin. Mä annan apikset teille molemmille, mutta julistan voittajaksi Mängin joukkueen. Suomestarit! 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 Suomestarit!